Mä olen THL:n lääketukkukaupan johtaja Pertti Sormunen ja myöskin vastuualani johtaja, eli vastuussa myöskin rokotteiden laatuun ja turvallisuuteen liittyvissä kysymyksissä. Mä tarkastelen tässä hetken tämän päivän koulutuspaketin taustaksi THL:n rokotehankintoja. Tartuntatautilaki, sitten laki Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta ja STM-asetus rokotuksista on se lakitausta, joka määrää, mitä valmisteita THL hankkii. Valtion budjetissa on varattu määrärahat rokotteiden hankintaan. Nykyisellään se on siinä 27 miljoonaa euroa, josta osa menee myöskin muihin tämän rokotusohjelman arviointiin ynnä muuhun. Mutta pääosin se kuluu rokotteiden hankintaan. Määräraha on kasvanut tasaisesti 2010-luvulla esimerkiksi ohjelman laajentumisten ja sitten myös inflaation takia. Hankinnat toteutetaan julkisen hankinnan periaatteiden mukaisesti, siihen on oma lainsäädäntönsä ja se on varmaan myöskin siellä apteekipäässä tuttu asia. Sitten palaan myöhemmin tarkemmin siitä, mitkä on THL ja sosiaali- ja terveysministeriön roolit rokotehankinnoissa. THL-hankinnan piiriin kuuluu siis kaikille annettava rokotusohjelman rokotteet ja sitten määrätyille riskiryhmille kuuluvat rokotteet. Ne on tässä kuvassa siellä ylhäällä tuossa vihreässä ruudussa. Ja sitten ja siellä on lueteltu varusmiehille annettavat rokotteet. Siinä on nyt meningokokki, DTaP, MPR, TB ja influenssa, jotka aina menee määrättyjen apteekkien kautta semmoisena ryppäinä silloin, kun varusmiehiä tulee palvelukseen. Sitten epidemioiden torjuntaa tällä hetkellä on kahta eri rokotetyyppiä, on tuo meningokokki B, jota on sellainen pienempi määrä just johonkin tällaiseen vaikkapa eskarissa tai semmoisessa tapahtuvaan mahdolliseen epidemiaan. Isorokon osalta rokotteita on varattu koko kansalle. Sitten THL-velvollisuuksiin kuuluu pitää myös erilaisia tämmöisiä antitoksiinivalmisteita ja muuta harvinaisia serumituotteita, joita kaupalliset toimijat ei tuo. Tällä hetkellä THL:llä on näistä difteria-antitoksiinin ja botulina-antitoksiinin saatavilla pitovelvollisuus. Botulina-antitoksiin ja Suomessa on nyt aika hiljattain hankittua uuttakin. Difteria-antitoksiini on niin vaikea, että sitä ei ole pystytty hankkimaan ihan sen takia, että sitä ei ole kerta kaikkiaan varmasti hyvälaatuista saatavilla. Mistä nyt hyppäsi tuo kuva? Ylemmäksi takaisin. No niin. Mutta myös sitten difteriantoksinin osalta tehdään kovasti töitä ja niin, että sitä on sitten tarpeen mukaan saatavilla. Onneksi muutamaan viime vuoteen ei ole tarvittukaan. Sitten lisäksi meillä on pandemiarokotteesta hankintavaraus. Näitä ei ole missään varastossa, koska sitähän ei tiedetä, mikä virus sitten pandemian joskus aiheuttaa. Ja ne rokotteet valmistetaan sitten se tilannekohtaisesti. Niistä on myöskin hankintavaraus, että niitä saadaan sitten, jos semmoinen tilanne iskee. Tässä kuvassa mä oon tunnistanut rokotusohjelman rokotteiden hankinnan ja logistiikan kentässä 6 toimijaa. Ne on ne pitkulaiset laatikot siellä kuvassa. Suomessa on klassisesti hyvin toimiva lääkelogistiikka ja käyttäjät voi yleensä luottaa, että lääkkeitä saa tilattua sille 1-2 päivän toimitusajalla. Ja rokotteidenkin osalta tämä hyvin pitkästi pätee. Toimitukset on nopeita ja luotettavia. Ei juuri tapahdu, että THL-varastossa joku rokote pääsi loppumaan, eikä näin ollen myöskään pitäisi tapahtua. Myöskään siellä käyttäjäpäässä. Influenssarokotteen osalta tilanne on hiukan toinen, mutta toisaalta influenssarokotteet hyvin hankittuna myöskin loppuu sopivasti silloin, kun niitä ei enää tarvita, koska niitä ei voi käyttää enää seuraavana vuonna. Mutta tässä kuvassa tämän kentän nopeassa päässä tuossa punertavassa ruudussa oleva on siis varmaan suurin osa teistä kuulijoista siellä nyt, niin kuuluu jonnekin sinne. Ja teidän on hyvä tiedostaa, että rokotteiden hankintaprosessi on erittäin hidas ja mahdollisiin virheisiin menekin arvioinnissa tai menekin odottamattomiin muutoksiin on hyvin hidasta reagoida. Jokainen hankinta käynnistyy 1,5 vuotta ennen ensimmäistä toimitusta valmistajalta. Jokainen rokote-erä vie
6 kuukautta–2 vuotta valmistua siitä, kun tehdas rupeaa sitä valmistamaan. Eli tästä johtuu, että rokotusaika tai siis reaktioaika mahdollisiin ja tarpeen muutoksiin on pitkä. Ja tässä on se vaan huomattava, että täällä vasemmalla puolella tapahtuu asiat hyvin hyvin hitaasti, tuolla oikealla puolella ne tapahtuu nopeasti ja se on siellä hyvä tiedostaa. Jokainen rokotehankinta valmistellaan erittäin tarkalla ja monitahoisella menettelyllä. Tässä kuvassa näette päätösprosessin aina tällaisen hankinnan päättämisestä. Ja tässä niin kuin liikutaan THL ja sosiaali- ja terveysministeriö välisessä kentässä. Ja huomaatte, että noin nuolet on aina sen asian käsittelyn siirtämistä THL:ltä ministeriöön ja takaisin. Ja huomaatte, että yhden hankinnan matkan varrella tämä asia käy 4 kertaa ministeriössä, kunnes sitten sen lopputuloksena on toimitussopimus jonkun rokotetoimittajan kanssa. Suurin osa tästä ajasta kuitenkin menee täällä THL:ssä, tuolla tuon ruudun ylhäällä olevissa osioissa asiantuntijavalmistelussa. Ja siellä voi kulua siis, ja tarvitaan kuukausia. THL siis tekee valmistelun ja toimeenpanee hankinnat. Tähän prosessiin kuuluu, että jokainen hankinta esitellään myös 2 asiantuntijaelimelle, THL:ssä rokotusasiantuntijaryhmälle, joka usein niin kuin kirjoitetaan KRAR-lyhenteellä. Ja sitten ministeriössä on ministeriön oma rokotteiden hankintatyöryhmä, jossa myös on sekä lääkäri että juristiasiantuntijoita. Mun aikana on tapahtunut joitakin kertoja, että ryhmät on ollut eri mieltä päätettävästä hankinnasta hyvin harvoin kuitenkin. Lopullisen päätöksen tekee rokotehankinnoista aina sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö. Ja aina tähän asti, ainakin miten minä muistan, sen oman hankintatyöryhmänsä suosituksen mukaan. Työryhmiä siis kuunnellaan, eikä päätöksiä juuri tehdä vastoin näiden asiantuntijatyöryhmien kantaa. Siis ne asiantuntijatyöryhmillä mä tarkoitan niin kuin näiden laitosten ulkopuolisia ihmisiä, asiantuntijoita, jotka kutsutaan koolle sitten näitä esityksiä varten ja niitä arvioimaan. THL:ssä erityistä huomiota kiinnittää rokotteiden terveystaloudelliseen vaikutukseen. Jos saman ryhmän rokotteiden terveystaloudellisessa vaikutuksessa on eroa, se huomioidaan hankinnassa sillä tavalla, että vaikuttavampi saa maksaa enemmän. Valintaperusteena on siis käytännössä aina terveystaloudellisuus. Esimerkiksi kausi-influenssarokotteita on nyt markkinoilla 3- ja 4-valenttisia valmisteita. Ja 4-valenttista, jolla siis on periaatteessa kattavampi suojavaikutus, ei valita automaattisesti sen takia, vaan sen perusteella, että onko sen hinta oikeassa suhteessa siihen 3-valenttiseen. Siis hintaero ei saa olla korkeampi kuin saavutettujen terveyshyötyjen hinta. Siinä on varmaan sanomattakin selvää, että tämmöinen päätösprosessi vie aikaa. Hankinnoista päättämisen työ pitää käynnistää tarvittaessa ainakin vuotta ennen ensimmäistä hankinnan mukaista toimitusta, rokotetoimitusta. Useimmissa EU-maissa kansallisohjelman rokotteet hankitaan keskitetysti. Kun hankinnan ja ohjelman kehittäminen on samassa paikassa, niin ne kulkee silloin aina samaan suuntaan, siitä on se hyöty. Mutta erityisesti tämmöinen valtiotasolla keskitetty hankinta on erittäin kustannustehokasta. Aiemmin rokotevalmistajat esitti, että rokotteilla pitäisi olla Kela-korvattavuus. Erästä meillä tällä hetkellä käytössä olevaa rokotetta kuluu noin 90 000 annosta vuodessa. Sen hankinta-arvo keskitetysti hankittuna on 1,4 miljoonaa. Jos sama rokote hankittaisi apteekista normaalilla vähittäishinnalla, josta osan maksaa ostaja ja osan maksaisi sitten Kela ja valtio, niin sen hankinta kuluisi 11 miljoonaa. Siis me ostetaan se keskitetysti 1,4 miljoonalla, mikä maksaisi apteekista vähittäishinnalla ostettuna 11 miljoonaa. Tässä on yksi esimerkki, ne ei suinkaan kaikki ole tällä tavalla. Ehkä tämä on ääriesimerkki. Rokoteerän valmistusaika tässä kuvassa on siis
on siis nyt sitten se tehtaan puoli. Rokote-erän valmistusaika on 6-36 kuukautta riippuen valmisteesta. Kuvassa on valmistukselle lueteltu 11 vaihetta ja sitten siellä lopuksi kuljetus, ne on siinä päällekkäin siellä vasemmalla. Kaikki 11 prosessivaiheeseen sisältyy lukuisia laadunvarmistusanalyysejä. Osa niistä on yhäkin aikaa vieviä eläinkokeita, vaikka näistä ollaan vaiheita, näitä ollaan korvaamassa muilla menetelmillä. Yleensä näitä laadunvarmistusanalyysejä tehdään useita satoja, yhteensä siis tämmöisen yhden erän valmistamisessa. Rokotteiden maahantuonnissa erityispiirteinä verrattuna muihin lääkkeisiin on se lisäksi, että jokaisen erän maahantuonnille edellytetään jonkun EU-maan viranomaislaboratoriossa tehty lopputarkastus. Ja sitten maahantuotaessa tehdään eräkohtainen maahantuonti-ilmoitus, jossa on liitteenä tehtaan erävapautus ja viranomaislaboratorion todistus. Rokotteiden valmistus on siis aikaa viepää, edellyttää kaukaa ennakoivaa tuotannon suunnittelua. Jos meillä tulee odottamaton rokotteen menekin kasvu, kuten esimerkiksi 2015 pakolaisaallon aikaa, ainoa toivo on, että jollekin muulle maalle varatus tuotantoerässä on ylimääräistä, jota valmistaja voi ohjata meille. Tämä taas edellyttää poikkeuslupaa Fimealta poikkeavan pakkauksen osalta. Lisäksi Suomessa on apuna rokotteiden velvoitevarasto. Velvoitevarasto on siis THL:n velvoitteessa. Velvoitevaraston käytölle ei kuitenkaan lisääntynyt kulutus ole hyväksyttävä peruste, jotenka velvoitevarastoa ei voi käyttää muuntuvan kulutuksen puskurina. Kaikille toimijoille yhteisiä velvoitteita on tässä kuvassa lukuisia ja muutama matkan varrella mieleen jäänyt asia nyt tässä. THL tekee jatkuvasti monen ihmisen voimin työtä rokotusohjelman uskottavuuden parantamiseksi. Terveydenhuollon ammattilaisen tulee olla perehtynyt rokotteisiin ja rokottamiseen siinä määrin, että voi antaa siitä asiallista tietoa. Tämä kuuluu meidän jokaisen velvoitteeseen. Rokotteita on sijoitettuna satoihin toimipisteisiin Suomessa. Varovaisestikin arvioiden varastohävikki on vuodessa 1 000 000 luokkaa. Varsinkin uuden rokotteen käyttöönotossa alussa rokotteita tarvitaan moninkertaisia määriä verrattuna määriä, joita kuluu sitten, kun rokotetaan vain uusia ikävuosiryhmiä. Käyttäjäpäässä ja apteekeissa pidettyjä varastoja tulee säätää nopeasti, jotta varastoon ei vanhene rokotteita. Sitten suunnittelusta. Suunnittelun ennakoinnilla tarkoitan esimerkiksi sitä, kun influenssarokotuspäiviä on usein suunniteltu varmistamatta, milloin rokotteita on saatavilla. Tehtaiden toimituspäivät, kun vaihtelee vuosittain, niin on tärkeää, että erilaisia rokotusaktiviteetteja suunniteltaessa esimerkiksi ne suunnitellaan hyvin ja varmistetaan rokotteiden saatavuus. Sitten rokotusturvallisuus, yleensä lääketurvallisuus, ne on aika lailla samanlaisia asioita ja tuttuja myöskin siellä niin kuin apteekkitoiminnassa ja koko ketjussa. Ja se rokoteturvallisuudesta huolehtiminen on kaikkien toimijoiden yhteinen vastuu. Jatkuvasti meille tulee kyselyjä, että mitä tehdä, kun jääkaapissa on ollut väärä lämpötila. Me niihin vastataan ja usein osa rokotteista joudutaan hävittämään, osa voidaan käyttää. Rokotteilla on aika suuri vaihtelu siinä, että miten hyvin ne sietää tai miten paljon ne sietää lämpöaltistusta. Jotkut voisi yhtä hyvin säilyttää huoneen lämmössäkin ja ne säilyisi sen oman aikansa. Jotkut kestää niin kuin mittaluokkaa tunteja huoneen lämpöä ja siitä sitten ne on kaikki siltä väliltä. Nyt voisi kysyä sitten vaikka vastakysymyksiä. Onko jääkaapin lämpötila tai olosuhteet, tarkastetaanko ne riittävän useasti? Jos ne tarkastetaan tiuhaan, niin silloin mahdollinen vahinko, silloin kun lämpötila jostain syystä esimerkiksi nousee, niin mahdollinen vahinko jää pienemmäksi. Jos niitä tarkastetaan silleen, että viikko sitten katsottiin viimeksi, niin silloin vahingot on sitten suurempia, koska oletusarvo on se, että se on se koko viikko ollut sitten lämmintä. Varsinkin kun nykyisillä mittareilla ei tiedetä oikein, että milloin se lämpötila tai on siellä sitten noussut liikaa.
Sitten semmoinen kysymys, jota en tiedä, te tiedätte siellä paremmin. Ottaako apteekki vastuuta siellä käyttäjien jääkaapeista? Onko ne käyttäjien, eli osastojen ja neuvoloiden jääkaapit, onko niissä sitten olosuhdevalvonnat ynnä muut ohjeistettu? Onko hankittu soveltuvat laitteet? Onko kaappi soveltuva? Onko siellä hyvät lämmönmittaussysteemit? Ihanteellistahan olisi, jos joka paikassa olisi semmoinen lämpöseuranta, jossa voidaan jälkeenpäin nähdä, jos aika-akselilla voitaisiin nähdä niin lämpötilat. Sillä voitaisiin myös säästää sitten mahdollisia hävitettäviä rokotteita. Sitten jatkuvasti huomataan, tämä on aika iso asia, tästä puhutaan varmaan näissä myöhemmissä esityksissä, huomataan, että määrätyille kohderyhmille tarkoitettuja rokotteita kuluu paljon enemmän kuin niitä pitäisi kulua sen mukaan, paljonko niitä ryhmiä laskennallisesti on. Voiko tästä päätellä, että THL-hankkimia rokotteita käytetään muillekin kuin kelle niitä on tarkoitettu? Millä tavalla me yhteisin ponnistuksiin saataisiin tämmöinen estettyä? Kansallisen rokotusohjelman riittävä tuntemus on koko toimitusketjussa tuloksellisen, luotettava ja taloudellisen toiminnan edellytys. Tätä ei voi riittävästi korostaa tai ainakaan liikaa koskaan. Sitten tuohon on merkitty tuo sote-asia. Tiedetäänkö, miten sote tulee vaikuttamaan rokotejakeluun? Tuleeko se muuttumaan jollakin tavalla? Toimintaa uudelleen suunniteltaessa pitää muistaa ottaa huomioon myöskin rokotteet. Onko uusissa tiloissa tai siinä uudessa ketjussa riittävästi kylmätiloja, juuri siellä, missä niitä sitä kylmätilaa tarvitaan? Onko siellä laitteet asianmukaiset, onko henkilöstö koulutettu, millaiset on kuljetusetäisyydet? Uskon, että nämä joka tapauksessa tullaan siellä miettimään, mutta hyvä olisi niitä miettiä ja edeltä käsin. Onko kylmäketju luotettava ja niin edelleen. Sitten tämä on tämmöinen meille yhteinen kanssa vähän vielä katsomaton korttien, koska tämä serialisointiasia ei ole vielä tullut, tai se vaatimus ei ole tullut vielä voimaan. Siis helmikuussa kaikkien toimijoiden pitäisi olla valmiita lääkkeiden serialisoinnin ja tämän väärennösten estämiseen tarkoitettuun tai asetettuun vaatimuksiin. Tiedämmekö, että esimerkiksi influenssarokotteiden lukeminen, tai anteeksi, tiedämme ja tiedostamme, että esimerkiksi influenssarokotteiden lukeminen apteekin päässä tulee olemaan iso työ, kun niitä tulee paljon kerralla ja ne pitäisi yksitellen skannata. Me oltiin Oriolassa pari viikkoa sitten neuvottelemassa ja siellä olivat tehneet jonka kartoitusta, että miten apteekit ovat valmistautuneet tähän serialisointiasiaan ja annettiin meidän ymmärtää, että esimerkiksi monissa sairaaloissa niin sitä ei ollut vielä valmisteltu valmiiksi. Näillä puhein mä kiitän kaikkia kuulijoita, jotka myötä vaikuttavat nykyiselläänkin hyvin toimivassa rokotteiden jakeluketjussa. Kiitoksia. Joo, kiitos.